Isänä Lisian Petros ja emä Nomades Seniorita. Ja tässä ensimmäisenä koira henkilöryhmään. Luokse päästävä, varma ja avoin. Ja sirun luku. Kaikki ok. Ja sitten tulee näitä strategisia mittoja, eli säkä katsotaan tässä ja samaten rinnan ympärys. 63 ja 30. Lari, oliko ok? Joo. Ja laukaukset neutraali. Ja sitten koira kentällä ja omistaja kertoo, että tämä koira on tullut 2,5-vuotiaana hänelle. Ei ole ohjaajansa omistajansa ensimmäinen koira. 50-50 ruokinnalla. Koira asuu maalaistalossa. Terveystilanteesta kerrotaan, että se on erittäin hyvä. Ei ole atopioita, ei allergioita, ei vatsan herkkyyttä, ei korvatulehduksia. Geenitestejä ei ole tehty. Ja koiraa on jouduttu käyttämään eläinlääkärissä rokotusten lisäksi siksi, että alaetuhammas on poistettu. Siihen on tullut tapaturma ja jouduttu sitten ottamaan pois. Tästä löytyy siis myöskin eläinlääkärin vahvistava todistus. Luonteesta kerrotaan, että koira on aktiivinen, se on iloinen ja se on leikinhaluinen. Tykkää kaikista ihmisistä, suhtautuu autossa neutraalisti muihin koiriin, mutta liikkuvassa autossa reagoi muihin koiriin. Näin siis omistajansa kertoo. Vahvuuksista ja heikkouksista kerrotaan, että omistajalta vaatii aktiivisuutta, että kun katsoo televisiota, tai voisiko sanoa, että kun yrittää katsoa televisiota, niin koira tulee repimään hihoja ja haastaa leikkiin. Ja harrastuksista kerrotaan, että toki kun koira on 2,5-vuotiaana tullut omistajalleen niin, ja kodinvaihtajana, niin eipä ole siltä ajalta sitten mitään pohjia. Koiran kanssa tehty peltojälkeä, siinä on osoittanut erittäin hyvää nenänkäyttöä ja keskittymistä myöskin. Ja omistaja kertoo, että koska hänellä itsellään on selkä- ja niskasairauksia, niin ollut sitten tässä viimeisen vuoden verran ilman treenejä, lukuun ottamatta sitten peltojälkeä. Ominaisuusarviointi, se on tälle koiralle tehty. IGP-tulosta ei siis ole ja harjoituksia tehty maksimissaan 10.